vittu. Ei vittu. Ei saatana vittu. Oli kyllä mielenkiintoinen. Luuletteko, että ehditte mukaan revaan, ette vitussa ehdi. Vittu, mikä ratkaisu. Jep. Moi. Jee boi! Jääviä siihen. Nyt ei vaan muuten tehdä vähän tiukkaa. Vähän. Ei ai. Jaa, vittu se toinenkin jäi, no niin. No niin, voi vittu. Jät lähtee tulemmi. Surullista. Ei vittu. No ja täällä joku täyden selvin runkku vittu. Istuu räpin vieressä nollalla vittu tapolla, voi vittu. Ja vittu se tanssii vittu. Ei vittu, ei, mitä helvettiä.